Niin moi ja tervetuloa tähän Gypsy Jazz tämmöisen kurssin pariin. Ja tällä kurssilla mä kerron teille vähän tästä Gypsy Jazz-tyylihistoriasta ja kitaroista ja sitten pureudun kahteen osa-alueeseen, eli tähän komppauspuoleen ja sitten soul-kitarapuoleen. Tässä on tämmöinen tyypillinen Django-likki, missä pelataan kolmisoinnulla ja kolmisoinnun ääniä ympäröivillä äänillä. Ja tässä tapauksessa mä otan kromaattisia ääniä mukaan soinnun ääniä alapuolelta, eli puolisävelaskelta alempaa olevat äänet. Eli tässä tapauksessa G-mollisoinnussa on soi G, B, B ja D, niin sitten mä otan G-alapuolelta Fis, B-alapuolta A, D-alapuolta toi Sis. Sitten mä otan soinnun ääniä yläpuolelta olevia ääniä, mitkä tulee sitten sointoa vastaavasta asteikosta. Ja tässä tapauksessa mä valihen asteikoksi G-molli, harmonisen mollin. Se kuvaa hyvin tätä G-molli soundia. Eli ja tässä tapauksessa, eli ne ylemmät äänet on sitten suoraan tästä asteikosta, eli G-äänelle ylempi ääni on A. Sitten BP-äänelle ylempi ääni on C. D-lle ylempi ääni on S. Mä voisin valita myös doorisen asteikon. Silloin tämä muuttuu sillä tavalla, että D-tä ylempi ääni oli E. Eli se idea on se, että mä ympäröin nämä soinnun äänet näillä nuottivalinnoilla. Elikkä tai noin. Sitten mä myös lisään tähän trillin, elikkä ja tää likki siis alkaa täältä ylhäältä. Noin. Ja mäpä näytän tän nyt sitten taustanaan päin, mitä tää kuulostaa. Tätä samaa ajatusta voi sitten käyttää myös duurisoinnussa, että sitten otetaan vaan duuri kolmisointu, kromaattiset äänet puolisella askelta alempaa ja sitten sointua kuvaavasta asteikosta sitten yläpuolelta ääni. Eli otetaan G-duuri ja otetaan ihan G-duuriasteikko käyttöön. Eli tässä tapauksessa ne äänet on tolla tavalla. Ja sitten otetaan sama tuohon taustanaahan päälle. No ja sitten tätä samaa juttu voi niinku soveltaa monella tavalla. Voidaan soittaa myös semmoisia niinku astekkomaisia tilutuksia, että soitetaan vaikka näin, G-molli. Että tai duuri. Tuohon tyyliin. Että ja myös näitä ihan pelkästään kromaattiset äänet. Yläpuolta olevat äänettä. Ja tuohon tyyliin. Et paljon voi kehitellä niinku omanlaisia liikkejä, käyttää niinku näitä ideoita.